Hän oli 0,8 sekuntia nopeampi. Ja siellä tässä oli vaan ennen starttia. Safety carin perässä ajelu tilannetta vielä. Montoja vähän yritti kiusata. Sumi pelasi peliä, niin vähän ärsytti. Ja sit kaasupohja saman tien, siitä se toi startti kohta tuli. Montoja näihin liikkeeltä lähdettäviin startteihin on tottunut, mutta Toyotalle lisää murheita. Olivia Panis keskeyttää jo viidennen kerran tällä kaudella. 6 kisaa, 5 keskeytystä. Konkari Panis, uusi kuljettaja Toyotalle. Täysin penkin alle mennyt kausi tässä vaiheessa. No kerkespä ainakin kerran käydä tankkaamassa. Niin, varikko käynyt hän ehti tehdä, se on aivan totta. 2,8 sekuntia. Niin jäi kysymysmerkiksi, että minkälainen se Toyotan taktiikka sitten olisi ollut. Se jäi joo. Voidaan vetää viiva päälle. Viiva meni Panisin yli nyt ja sinne Panis tosiaan Toyotansa parkkeeraa. Uskomattoman huonoa teknistä osaamista nyt Olivia Panisin osalta ja Toyotan osalta. 5 keskeytystä. Tämä justi osoittaa sen, että Formula 1 on todella tekemistä.